Laura. Hei. Esittele mut sun deitille. Markus, tässä on mun työtoveri Juha Palén ja hänen vaimonsa Erika. Erika. Markus Heikon, hauska tavata. Mä oon yleensä tottunut näkemään Lauran yksin liikkeellä. Oot sä kans alalta? Joo, tavallaan, mut vähän niinku aidan eri puolelta. No ei, mä törtelin Lauran auton lunastuskuntoon ja se meinas heittää mut rosikseen. Mä ajattelin kyllä, että nää juhlat on hirveän paljon pahempi rangaistus. Vaikkei se nyt ihan lunastuskuntoon mennyt. Niin ei ekalla kerralla, mut milloin sä oot viimeksi nähnyt? Hauskaa, että mä en oo ainoa täällä, joka ei oo juristi. Ei, oli tosi naista jutella, mut. See you guys. A, te jätkä kusee joka aamu sun kaikkiin kukkaruukkuihin. Tai B, se on tappanut ja raiskannut sun koiran pennun tässä järjestyksessä. Tai C, teillä on suhde. Kaikki väärin. No mikä siinä sitten on? No se näkyy musta niin selvästi vai? Onko Lapissa kaamos? No mun mielestä toi Juha on itsetietoinen ääliöistä, näkee 100 kilometrin päähän, että siitä ei tajuu mistään mitään. Really? Ja nyt tää on saanut sitten tää Juha päähänsä, että mä pelkään, että se jotenkin syrjäyttää mut firmassa. I see. Eiköhän lämmitä saunan puolelle, siellä on altaassa vesi lämmintä. Markus, my man. Lähdetkö saunaan? Mä tuun ihan kohta. Mä kaadan vielä yhden. All right. Hyvät ystävät, arvon työtoverit, oikeuden lähettiläät. Me kaikki tiedämme, että Repa Reisänen on siirtymässä ansaitulle eläkepäiville. Ja firman hallitukseen on jäämässä miehen mentävä aukko. Tuossa pohdimme asiaa tuolla lauteella ja totesimme, että paras täyttää se nuorella elinvoimalla, lahjakkaalla, työhullulla, juristilla, joka kertaheitolla nuorentaa firman imakoa. Juha Palé. Yes. Joo, kiitos. Tää on merkittävä kunnia sekä mulle ihmisenä että koko miessukupuolelle noin niinku lajina. Yleensä kun näitä täytetään, niin lyödään 3 kärpästä yhdellä iskulla. Otetaan nuori, nainen ja epäpätevä. Laura, hei. Ei tässä kannata kaunaa. No hard feelings. Onneksi olkoon nyt vaan oikein paljon. Kiitos. Onneksi olkoon munkin puolesta ja koko miessukupuolelle. Kiitos. Munkin mielestä se oli mauton puhe. Näytä kieltäs. Näytä nyt. Joo. Ei se enää ole. Oo mitä? Ruskea. You know, brown. Aha. Niin. Lähtekää vielä saunaan. Se on kunnon löytyy. Hyvä, minä tulen sinne kohta. Lähde sinäkin vielä löytyy. Ei, mä luulen, mun pitää nyt rupea tässä lähtemään. Että mut kiitos hienoista juhlista. Kiitos. Mukavaa, että kelpasi. Aika jännä muuten toi Juhakin, että se on nyt päätynyt sitten naiksi. Hän on saamassa jopa lapsen. Kuinka niin? No, kun mä tunsin sen joskus vuosia sitten, eikä silloin osoittanut mitään erityisempää kiinnostusta naisia kohtaan. Mutta minkä sä tietää, mitä ihmeitä avioliitto saa aikaa? Hei, ootteko sä nähnyt Taistoa? Taistoa? Pyys sua saunaan. Ai jaa. Joo, no, täytyy kai mennä. Se pyys sua pesee sen selän.